Nimeni on Kari Saarinen. Aloitin lintuharrastuksen 14-vuotiaana. Ensimmäiset kirjatut muistiinpanot ovat vuodelta 1968, eli aika on vierin pelottavan paljon. Lintuharrastus on ollut mulle aina raskaan, vaativan työn vastapainona. Se on keino rentoutua, hakeutua kauniiseen luontoon ja samalla tavata pitkäaikaisia ystäviä yhteisen harrastuksen merkeissä. Arktikan aikaan mun lintuharrastus on jo vähän tällaista jäähdyttelyä, eli en laske yksilömääriä, nautin linnuista ja nimenomaan tällaiset esteettiset arvot on entistä tärkeämpiä. Takavuosina olen laskenut ihan tarpeeksi parvi lintujen lukumääriä. Tämän kevään mielenkiintoisimmat lintuhavainnot toistaiseksi täällä Virolahdella on aika hiljaista ollut Arktikassa, mutta harmaiden hanhien muutto on ollut poikkeuksellisen pitkäkestoista ja lintuja on ollut todella paljon niin kuin sisämaassa. Se on ihan poikkeusta koko mun pitkän harrastusuran aikana. Virolahden maantieteellinen sijainti on sellainen, että tätä kautta miljoonat linnut keväin syksyin muuttavat talvehtimisalueen ja pesimäalueensa väliä. Ja tämä on ainut paikka Suomen mantereella, missä pystyt seuraamaan tätä muuttoa.